Hello, pitkästä aikaa. En ole vielä lopettanut. Salkussa ei ole vaan tapahtunut oikeastaan yhtään mitään. Mennyt sivuttain vaan. Mut nyt mä oon tehnyt taas vähän peliliikkeitä, niin vois tehdä pienen updatein. Joten mennään kattoo mitä mä oon tehnyt. Tässä on salkun sisältö. Praskemo uusi rivi. Kunnon pohjaonginta kautta kontrasijoitus. Praskemon brasilialainen osake. Muuta mä en oikeastaan tiedäkään. No ei, mä oon lukenut muutama Substackin ja ollut X:ssä. Se on kemian teollisuuden ala yritys ja se on syklinen toimiala ja mä uskon, että voitais olla aika lähellä syklin pohjaa. Ainakin toi chartti näyttää mun silmää siltä. Joten mennään kattoo charttia. Tässä on tää Praskemin chartti. Tosiaan vuoden alusta ollaan menty lähes vaan sivuttain. Niin ollaanko tähän luomassa nyt sitä pohjaa? Liukuvatkin näyttäisi kääntyvä ylöspäin pikkuhiljaa. Tosiaan tää on romahtanut ihan huolella tuolta 21 huipuista. Tullut 90% alas. Tää on perus syklisen firman chartti, että sit kun menee hyvin niin noustaan ja sit kun sykli kääntyy niin romahdetaan huolella. Yleensä näitä tasot on ollut historiassa hyvä paikka ostaa ja tullut parin vuoden sisään aika hyvät tuotot. Joten onko this time different, saa nähdä. Tosiaan viime perjantaina saatiin uutisia, että brasilialainen bisnesmies Tanure haluaisi ostaa ton Novonorin osuuden. Novonor on Braskemin suuri omistaja, oliko se nyt 51%, mutta hintaa ei ole vielä tiedossa eikä tiedetä, että hyväksytäänkö sitä ja niin poispäin, joten jäädään odottamaan. Mennään nyt näiden shorttien pari, eli viime videossa mulla oli se Palantir Osari shortti. Se meni ihan hyvin. Se romahti Osarin jälkeen sen 10%, niin myin pois sen. Sen jälkeen Palantir nousi ja teki uudet all time high, niin päätin ottaa uudestaan shorttia. Vähän eri muodostaa myyntivarrantti. Eli tässä ei ole stop lossia, vaan tässä on eräpäivä. Tää erääntyy vuoden lopussa. Ja silloin Palantirin pitäisi olla alle 90. Pidän aika todennäköisenä, niin sen takia vajaa 2 tonnin positio. Sitten tämä toinen on vähän riskisempi, nimittäin tässä on eräpäivä 26. Eli aika pian, mutta Palantirin pitää olla vaan alle 120. Joten katsotaan miten käy. Mennään tsekkaa toi chartti. Palantir chartti. Tässä on tää osaritroppi. Sen jälkeen nousti ja tehtiin uudet huiput ja nyt ollaan korjattu vähän alaspäin 20 liukuvalle, joka yleensä on hyvä ostopaikka, joten saa nähdä. Tää näyttää ihan hyvältä, paitsi
eilen Nasdaq nousi joku pari prosenttia ja tää oli hädin tuskin niinku plussalla, kun yleensä jos Nasdaq nousee pari prosenttia, niin tää nousee vähintään tuplasti, joten rupeeko pikkuhiljaa momentum hyytymään. Saa nähdä. Sitten salkussa on vielä vanhat Costco ja Walmart shortit. Molemmat osakkeet on noussut tappavatasaisesti tuon markkinan mukana, mutta en ole myymässä vielä noita, koska mun mielestä noi molemmat on tosi yliarvostettuja ja uskon, että kyllä ne siitä vielä laskee. Jos joku on eri mieltä, niin vois kommentoida. Semmonen video tällä kertaa. Toivotaan, että Braskem saa hyvän ostotarjouksen ja se hyväksytään ja että Palantir romahtaa ennen kuin mun warrantti erääntyy. Kiitos, hei hei.